Joo, tää on Kaarinan ykkösväylä. Se on tän takana. Tuota tullaan. Eli aika pitkä matka kävellä tää. Kori on tuolla. Ei ku ton puun takana. Siellä. Eli tää on about ehkä 90 metriä. Veikkaisin ja mä en usko, että paljon kuvataan, kun me heitetään, koska ei kannata ottaa mallia meistä. Musta ainakin. Niin. Crashing hit a wall. Right now I need a miracle. Hurry up now, I need a miracle. Joo, tuolla se kori on. Siellä on toi kori tuolla. Ja tää mänty näkyy niin ehkä 40-30 metriä vielä eteenpäin, niin sit se on korilla. Mä en yhtään tiedä kuinka pitkä tää väylä on, mut kai se tulee sit jossain vaiheessa. Ja seuraava väylä, kävelette tosta, tuolla näkyy. Tuolla on se seuraava tii. No niin, toka väylä tossa oli ennen ja kyllä sen tässä, kun Eggballissakin oli vissi. Tuolla näkyy kori. Se on vähän muuttanut paikkaa pikkasen eteenpäin. Tää on niinku sanottuna pro-linja, eikö niin? Bap. Ja osuusalarauta. Melkein sama kolmonen tai tää vanha kolmonen. Paitsi että se kori nyt on tuolla noitten puitten takana. Uikula sponsor, please. Nobody by my side. I need ya, I need ya, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling, I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me, don't let me. Joo, tää on tää kutosbaana. Ja kori on tuolla suoraan eteenpäin. Alamäki. Joo, vähän lievä alamäkeä, mut tää on 9 kai, ei ku 8. Tuolla on 7 kori, eli se on niinku tässä ihan vieressä. Heitetään tonne, melkein sama paikka, mutta se on ihan tuolla oikealla noitten puurivien vieressä. Täällä alkaa sataa, niin mä en hirvittävästi kuvaa, kun joo, tää on 9 väylä. Se on tonne suoraan.
toi koivu tuolla, niin siitä oikealla heti, niin siellä päin se on niinku kasin vanha toi takatii tuolla takaa, niin siellä se kori on siellä päin. Tää on Nike Special. Tällaisia sä voit saada 23 eurolla. Niketstore.com. Tää on vissiin väylä 11. Ihan melkein samanlainen, paitsi tossa Mando, vähän ennen Mandoa menee tonne vasemmalle tonne mettään. Mä voin näyttää. Joo, ollaan tässä nyt. Eli tänne. Tänne. Tuolla se kori on. 11. Vanha 11 ei ole enää täällä, vaan se on toi 12 on nyt se niin kuin ihan normi 12. Kiitos kaikki, kun katsoitte. Oli tosi hyvä roundi. No ei ollut paras roundi, mutta rata on, se on hyvä, kun rata on vähän uudistunut, koska on heittänyt muutaman tuhat kertaa tätä silloin vanhaa rataa, niin, tai jotkut täällä on samanlaisia, mutta tai itse asiassa onko se vaan väylä 12, joka on sama. Joo, väylä 12 on aina sama väylä. Kolmonen. Ja kolmonen. Kolmonen, tai no kolmonen se on ihan pikkasen muuttunut. Se on vaan kori vähän taaksepäin ja vähän. Tykätkää, jos te tykkäsitte videosta, niin saan vähän rahaakin siitä.